Imorgon är det Finlands 97:e självständighetsdag. Och här på träffpunkten på landsvägen 65 i Sundbyberg träffas många Sverigefinnar varje fredag för att läsa dikter, prata på finska och sjunga tillsammans. Mä kuulen jo laulut tänne saakka. Mennään sisään katsomaan. Miten te ajattelette juhlia itsenäisyyspäivää huomenna? Me menemme Sundbybergin kirkkoon. Meillä on siellä sundbybergiläisten vastaanotto. Ja mitäs vielä? Siellä on meillä laulua, me laulamme, runoja tulee, kaikkea erilaista ohjelmaa. Ja mä menen suomalaiseen kirkkoon Linnanmäelle ensiksi kello 10. Ja sitten me laulamme siellä, mä oon kuorossa mukana siellä. Ja sitten meillä on konserttia, esiintyjiä siellä, viulunsoittoja, runonlukua ja juomme kahvia ja kakkua. Onko tämä joka vuosi sama juttu vai juhlitteko te eri tavalla joka vuosi? Tämä on perinteinen Sundbybergissä. Me olemme nyt ollut kirkon tiloissa monta vuotta jo. Mitä itsenäisyyspäivä teille tarkoittaa? Onko se tärkeää? On. Se on erittäin tärkeää. Kun me asutaan täällä, ollaan siirtolaisia ja sen takia, että meidän juurethan on Suomessa ja meidän isät ja äidit on ollut mukana sodassa. Mitä se sulle tarkoittaa? Joo, mä just kerroin täällä meidän yhdistyksessä, että siitä tulee nyt 97 vuotta, kun Suomen oli itsenäinen. Ja mun äitini ja isäni oli syntynyt 1917 ja nyt tulee 3 vuoden päästä 100 vuotta jo. Mun vanhemmat tuli myös Karjalasta, että mä oon kuullut siitä sodasta paljon ja sitä on tärkeää viettää tätä itsenäisyyspäivää. Ja me tosiaan toivomme, että meidän lapset ja lapsenlapsetkin sen muistaisivat ja pitäisivät tämän suomen äidinkielen mukana ja oppisivat lisää sitä ja että ne perisivät meidän jälkeen ja veisivät sitä eteenpäin. Milloin te muutitte tänne Ruotsiin? Oletteko aina asunut täällä Sundbybergissä? Minä muutin 66 vuonna tänne. Se on 50 vuotta kohta täysi. Ja mä tulin ja 1966. Mutta sitten mä oon asunut tuolla muulla päin. Nyt mä asun Sundbybergissä. Ja se tuntuu kivalta tulla tänne takaisin, kun mä löysin mun mieheni tuolta Lorrista ja siitä on jo melkein 50 vuotta. Mikä on paras asia Sundbybergissä? Oi, koko Sundbybergin sydän. Sehän on pieni, ihana kaupunki. Täällä on niin kiva asua, just kun täällä on tämä suomalainen seura. Me tavataan toisemme kerran viikossa ja saa puhua suomea, ettei se lähde pois kokonaan. Ja sitten täällä voi harrastaa näitä harrastuksia niin paljon näissä treffpunkteneissa Hallonbergissä ja täällä, että täällä on paljon mahdollisuuksia ja lyhyt matka joka paikkaan kirkkoon ja Vårdcentraalin. Mitä te teette täällä Suomentuvassa? Me tapaamme täällä ja me lauletaan, lausumme runoja, kerrotaan viikon tapahtumia. Tietokilpailuja, kysymyksiä ja semmoista, että 2 aina pitää sitä ohjelmaa. Synkkää metsä kirkas.